Perannetin uusi arviointityökalu tuo opetussuunnitelmissa määritellyt tavoitteet mahdollisimman helposti lähelle opettajaa, oppilasta ja huoltajaa. Arviointityökalu mahdollistaa tavoitelähtöisen oppimisen siten, että opettaja voi määrittää hyvin helposti tavoitteet haluamalleen opintojaksolle. Myös oppilas voi asettaa omia tavoitteita opintoihinsa. Helppokäyttöisyytensä ansiosta Arviointityökalu soveltuu käytettäväksi varhaiskasvatuksesta yliopistoon sekä myös nonformaalien toimijoiden tavoitelähtöisen työskentelyyn ja sen arviointiin. Arviointipohjia voit tehdä kuntasi Peranet-pääsivulta, mikäli sinulla on ylläpito-oikeus pääsivulla. Peranetin arviointipohjat ovat julkisia, joten voit nähdä esimerkiksi Jyväskylän kaupungin arviointipohjat etsimällä Peranet-pääsivulta Jyväskylän kaupungin ja scrollaamalla kaupungin pääsivulta vasempaan alalaitaan klikataan auki arviointipohjat. Tarkoituksena on, että kunta tai seutukunta tekee omat arviointipohjansa, joita kunnan kaikki opettajat voivat helposti ottaa käyttöön oman ryhmänsä kanssa. Mikäli haluat tehdä yksittäiselle oppilaitokselle omia arviointipohjia, onnistuu sekin. Samoin on mahdollista, että yksittäinen opettaja tekee kurssilleen omat arviointipohjansa. Yksittäisen oppilaitoksen arviointipohjat löytyvät oppilaitoksen pääsivulta. Tässä esimerkissä katsotaan Forsan yhteislyseon arviointipohjia, jotka ovat myös julkisesti nähtävissä. Klikataan auki Forsan yhteislyseon pääsivulta arviointipohjat ja valitaan vaikkapa lukion biologian ykköskurssin arviointipohja. Arviointipohjaan on määritelty tavoitteet kurssille ja edelleen kriteerit tavoitteille. Tavoitteet tulevat tässä tapauksessa valtakunnallisista opetussuunnitelmaperusteista. Kurssin tai ryhmän sivuilla tavoitteet näkyvät tällä tavalla. Tavoitelähtöisen oppimisen kannalta olisi tärkeää, että ihan kaikki oppijat alaluokilta lähtien näkisivät helposti jakson tavoitteet ja pystyisivät vaivattomasti arvioimaan osaamistaan asetettuihin tavoitteisiin nähden. Pedanetin arviointityökalun avulla oppija pystyy tähän helposti, mikäli kriteerit on avattu riittävän pitkälle. Klikataan auki oppilaan nimi ja oppilas valitsee kyllä tai ei. Mikäli hän valitsee ei, hän voi myös perustella, miksi hän ei vielä osaa kertoa eliökunnan evoluution päävaiheita. Opettajalle valmiin arviointipohjan käyttöönotto on hyvin helppoa. Kurssisivulta klikataan Luo sisältöä ja valitaan arviointimoduuli ja annetaan sille nimi, tavoitteet ja arviointi ja Arvioinnin lisäasetuksista lähdetään valitsemaan valmiita arviointipohjia. Seuraavissa videoissa tutustumme tarkemmin arviointipohjien tekemiseen ja niiden käyttöön ottoon eri opintojaksoilla.